No niin, täällä taas ollaan Brilletin puolesta ja tässä on mun haastateltavana Laura Suvanto. Hei hei. Turvassa tielakampanjan kummikuljettaja, näinkö se oli? Kyllä, joo. Pääsit tänään tutustumaan tämmöiseen hiukan parempaan näöntutkimukseen. Mitäs siellä tapahtuu? No mitäs siellä? Elikkä siis sellainen näöntutkimukset on ollut ehkä jopa ihan ajankohtaisesti. Aika on 1.58.45 ja kaikennäköistä. Hän oli siis Esa Alakontiola ja nyt lähtövuorossa Mediateko-ukkojen Samuli Hultanen. Huomio sieltä, se oli ihan oikeassa, eli vähän kaukonäkö saisi parantaa kyllä ja käyttää niitä laseja muuallakin kuin pöytälaatikon lipastossa. Ja nyt sitten ihan tosissaan mitä, jos jotain ajolaseja hankkisi sitten ennen kuin kausi alkaa. Niin justi, sulla siis oikeasti on olemassa jotkut lasit? Kyllä, mulla on jopa kahdet lasit, monitehon lasit, mutta siellä niin kuin sanoin, ne on siellä pöytälaatikon laatikossa ollut ja siellä ne on jemmassa pysynyt. No niin justi, mutta sehän on tietysti ihan mielenkiintoista kuulla, että jos tutkimuksessa selvisi, että voisi jopa hiukan parantaa sitä, varsinkin varmaan haasteellisissa olosuhteissa voisi olla apua tästä. Joo, ja sitten niin sen mä oon itse tiedostanut ajaessa, niin että hämäränäkö on sit, niin heikompi. Et silloin tulee sitä niin hahmottamista ja sitten myös jos on esimerkiksi tiettyjä maita, että paljon heijastimia valoja, niin sitten alkaa niin olla se hahmottaminen, että se ei ole ihan selkeä. Mutta on 20 vuotta pärjätty, niin sitten sen on vaan todennut, että kun on tosiaan monitehot ja lukiessa opiskellessa, niin silloin aina niin töissä on käyttänyt laseja. Ajassa sitten ne on vähän jäänyt. No niin justi, mutta tämähän on ihan mielenkiintoista. Katsotaan miten tästä tutkimuksen pohjalta lähti ja ilmeisesti silmänpohjakuva myöskin otettiin. Silmänpohjakuva otettiin ja se oli ihan positiivinen. Siinä ei mun mukaan ollut mitään. No niin, se on ihan hyvä ja se on vaan tallessa sitä varten, että jos jatkossa sitten joskus myöhemmällä iällä niin sattuu jotakin, niin on terveen silmä ja terveen tilanteen kuva sitten, mihin voidaan verrata. Kyllä, se on hyvä olla tallessa. Mutta ei mitään tässä. Omasta ja koko Brilletin porukan puolesta, niin ei muuta kuin menestyksestä kautta 2015 ja katsotaan, jos saadaan ajolla sit hoidettua ja Joo. Muutama kymppi pois vielä sitten kilometriltä. Yes, kiitos paljon. Kiitos.